Moro taas kaikille! Se on JMK täällä taas jälleen kerran. Ja tällä kertaa arvostellaan erittäin vanhaa elokuvaa. 1931 vuonna tehty elokuva. Hetkinen. Noni, nyt on paljon parempi. Elikkä 1931 Dracula on maailman ensimmäisin, joellei Nosferatu mitenkään lasketa. Niin kummiskin. Dracula on yksi maailman ensimmäisin elokuva, mikä on tehty 31 vuonna. Elokuvassa pääosa näyttelee jopa itse Count Dracula, näyttelee yksi tuona vuonna erittäin kuuluisa kauhu näyttelijä Bela Lugosi. Eli tämä Dracula perustuu Bram Stokerin Draculaan. Tämä on ehkä hiukan erilainen, mikä niinku se elokuva, se Bram Stoker Dracula, missä Gary Oldman on näytellyt. Sillä 30-luvulla Universal Studio ensimmäistä kertaa avattiin, koska ne oli niitä ensimmäisiä elokuvia, joilla oli ehkä pikkasen vähän pienemmät ja vähän huonommat grafiikat, että ei ollut mitään tietokoneita vielä silloin. Ja elikkä, mennäänpäs tuonne. Eli juonena on, että eräät kyläläiset menee Transylvaniaan, tai no Romanova, mikä se on, niin lähtee sinne kyläilemään. Ja sitten eräs Renfield, niin semmoinen kuin Renfield-äijä on menossa jatkamassa vielä matkaa, vaikka tulee pimeätä, niin kaikki on silleen, ei, älä lähde, ei saa lähteä, ei, ei. Koska siellä pelätään Draculaa, että hän tulee ja juo toista väärin. Dracula and his wives, they take the form of wolves and bats. They leave their coffins at night, and they feed on the blood of the living. Mutta Renfield lähtee kummaskin matkaamaan. Ja niin me näemme itse Count Dracula. Itse Count Dracula on juuri heräämässä nousemasta arkustaan, kun ihmissuudet ulvoon. Listen to them, children of the night. What music they make. Ja niin kun Renfield pääsee linnan portaikoon, niin siellä on vaunut jo odottamassa häntä. Ja sitten hän pääsee linnakkeeseen ja tapaa tämän itse Count Draculan. I am Dracula. Ja samalla hän niinku pyytää, kun hän on niinku viemässä tämmöstä niinku matkajuttua, että hän niinku muuttamassa Lontooseen, Englantiin. Ja hän niinku, Dracula on houkutellut Renfield hänen luokseen, koska hän haluu hänestä, hän aikoo tehdä hänestä orjansa, palvelijansa. Et sehän niinku, se imee hänen verta tälleen ja puresi häntä ja sit hän aastaa tykkää noista ötököitten verrasta. Ja niin, Count Dracula pääsee Lontooseen. Hän on juuri houkuttelemassa pari naista itselleen. Kun hän tapaa semmoseen kuin tohtori Hager vai mikä se on se, en muista, ei Stewart tai joku tämmönen tohtorin, niin hän aikoo saada hänen tyttärensä Minan itselleen. Mutta hän ottaa ensimmäiseksi Lucy itselleen. Ja sitten kun hän menee yrittää napata
minä, mutta hänen Draculan vastustajana on Van Helsing. Van Helsing. Dr. Van Helsing, joka tietää vampyyreistä todella paljon ja itse Draculasta. Niinpä tästä tulee kauhea kisa elävän ja kuoleman kanssa. Kun Dracula koko ajan houkuttelee Minaa itselleen, hän niin kuin vuorasee häntä, niin Minastakin tulee vampyyri. Ja eräänä iltana Dracula on viemässä Minaa linnakkeeseen, kunnes Van Helsing ja tämä Minan tytär John Harvey niin seuraa Draculaa ja he löytävät hänen. Tässä samalla Renfield palaa linnakkeeseen ja hän niinku myös pelottelee noita kaikki ihmisiä. Sittenhän tässä nähdään toi Dracula lepakkona. Aivan totta, lepakkona. Ja sitten kun Van Helsing ja Renfield, eiku Van Helsing ja tää Hugger pääsee linnakkeeseen, niin Dracula huomaa heidät ja Dracula luulee, että Renfield on johdattanut heidät sinne ja tappaa tämän. Punish me, torture me, but let me live! I can't die with all those lives on my conscience! All that blood on my head! Ah! Ah! Ja sitten kun Dracula ja lähtee minä kanssa pakoon, niin Van Helsing ja ne lähtee perään, niin sitten ne löytää hautapaikka, missä Dracula nukkuu. Ja John kiertää etsimässä Minaa. Niinpä, Van Helsing rikkoo hänen yhdestä arkustaan kannen. Ja ottaa semmoseen puuseepään ja iskee hänen sydämeen. Koska se on ainut vaihtoehto, millä vampyyrin saa tapettua. Niinpä Mina kirous raukeaa. Ja se loppuu siihen. Eli täytyy sanoa nää 30-vuoden luvun elokuvat on tosi tämmösiä niinku kliseitä. Et tietää niinku mitä tapahtuu, ettei paljon mitään, et toikin oli niin lyhyt toi juoni tosta Draculasta. Sitten tuomio. Eli tälleen niinku sanottuna 30-luvun mustavalkoisen kauholle Dracula-elokuvan ja maailman ensimmäisen Dracula-elokuvan. Tämä on mun mielestä hienosti tehty. Tässä on niinku, tää on vähän erilainen, kun tässä on semmoista niinku, on semmoista tietynlainen tehosteita, semmoista, että minkälainen nykyäänkin on. Tässä on niinku käytetty niinku esimerkiksi sitä lepakkoa, niin sitä on käytetty sellainen niinku naru, heilutetty naru sellainen niinku ylhäältä. Sitten tässä on hieno, kun tässä näkyy niinku linna, semmoinen vanha linna ja sumukin on tehty aivan upeasti. Sitten mä en osaa, tää on vaan niin hienosti tehty, et tää on niinku mä suosittelen oikeesti ihmiset kattoo tätä, tämä ensimmäinen ihka ensimmäisen Dracula-elokuvan. Tää on aivan niinku siis tää on niin erilainen kuin nykyään. Esimerkiksi se Bram Stoker Dracula, se Gary, missä Gary Oldman näyttelee, niin siinä on paljon tehosta. Mutta tässä oli paljon erilaista. Ja mun mielestä, ja tästähän on tehty myös espanjalainen versio tästä samasta, mutta Espanja. Ja mulla, siis mulla on niinku boksina, kun nyt on myynnissä tullut, kun Universal Studio täytti 100 vuotta, niin tuli nää kaikki vanhat kauhaleffat mustavalkoiset myyntiin. Mä löytyy videodilmasta kaikesta. Niin Carl Valman on niinku perustanut tämän Universal Studio, ketä on ohjannut tämän elokuvan. Ja mun mielestä kun Universal Studio on tehnyt aika outoa, että Universal Studio on tehnyt näitä näin paljon. Itse en ole sitä varmasti oikein Dracula-kirjaa lukenut. Tai jossain vaiheessa lukee. Bela Lugosi tekee mun mielestä aivan uskomattoman upean roolisuorituksen Draculaa näytelmässä. Ja hän on muutenkin näytellyt muissa tämmöisissä mustavalkoisissa kauleffoissa. Kuten esimerkiksi kun Bela Lugosi kuoli, niin hänen hautaarkkuunsa kaadettiin, pistettiin päälle just tämä Dracula-viitta, mikä hänellä on.
oli käytössä. Eli annan tälle elokuvalle 10/10. Koska tämä on aivan uskomattoman hieno elokuva. Mustavalkoiseksi ja maailman ensimmäiseksi Dracula-elokuvaksi. Kattokaa hyvät ihmiset oikeesti, vaikka mä voin sanoa, että vaikka te varmaan luulette sille 1930 vuonna mustavalkoinen elokuva, ei jaksa, niin tää on oikeesti hyvä. Kannattaa kattoa. Ei tästä mitään, että hei. Mutta hei, kiitos kaikille, kun olette katsoitte tää video. Muistakaa tykätä, kommentoida ja tilatkaa kanava. Me nähdään sitten seuraavaan merkissä, 95 elokuvan merkeissä. Peace!